nyt täytyy sanoa, että tällä toisella tunnilla niin on vähän erikoisempi puheenaihe. En muista, olinko mä ihan tällaisella koskaan puhunut. Siinä mielessä, että on Jumalan rakkaus ja Jumalan viho. Näistä kahta käsittelen jonkun verran. On sellainen asia, että me ihmisenä hyvin usein yksipuolistutaan erilaisissa asioissa. Ja tänä päivänä eletään sellaista tilannetta ja aikaa koko rakkaus ja syntymä maassamme, että on hirvittävän yksipuolista, pelkkää rakkauden julistamista. Ei ollenkaan muistuteta siitä, että kolikossa on toinenkin puoli. Jumalalla on myöskin viha olemassa. Mä en siitä paljon puhu sen tähden, että se on niin raskas aihe, että jätetään aikaa enemmän muille asioille. Täällä on kaksi sellaista Raamatun jaetta, jotka tästä asiasta puhuvat hyvin selvästi. Ja sitten muutama ajatus siihen päähän. Evankeliumin Johanneksen 3. luvusta, jae 36. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuulijainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällensä. Toinen yksiselitteinen Raamatun paikka löytyy Roomalaiskirjeen 2. luvusta jakeesta 5. Kovuudellasi ja sydämesi katumattomuudella sinä kartutat päällesi vihaa, vihan ja Jumalan vanhurskaan tuomion ilmestymisen ajaksi. Tässähän se on Jumalan ja ikävämpi puoli, inhimillisesti ajatellen. Se, että hän on myöskin viha, hänen vihansa ilmenee eräänä päivänä maan multien päällä, jos se on varma, se ei ole edes ehdollinen tuo asia. On vain se ehdollinen, olemmeko me siinä vihassa. Jumala on rakkaudessaan järjestänyt pääsyn siitä vihasta. Sen tähden on lohdullista puhua vihasta myöskin, koska me itse valitsemme se joko Jumalan rakkauden tai vihan. Nyt kun tällaisia asioita ajatellaan, niin ilmestyskirja puhuu näistä asioista, Jumalan vihasta, puhuu pasuunoista, vitsauksista ja vihan maljoista ja tällaisista. Se on sitä aikaa, jolloin me, jotka uskossa ollaan, ei olla maan päällä enää. Se on lohduttavaa tietää ja muistaa kaiken kesken. Hän pelastaa meidät tulevasta vihasta. Ja se on yli maan piirin käyvä viha. Se on se aika, jolloin antikristillinen viha polkee rauta-anteroin täällä maan päällä, kun Euroopan unionista on siinä vaiheessa tullut jo tuollainen maailman aikojen pahin diktatuuri, mitä koskaan on ollut, eikä sen jälkeen tule. Joten silloin on tosi kysymyksessä, ja tästä vihasta Jumala on luvannut meidät vapauttaa. Ei hän oman kansansa päälle vihaa vuodeta koskaan, ei. Eihän me ihmisinäkään voitaisi ajatella sitä, että silloin kun meitä avioliitossa ollaan, niin vaimoa kosimme ja alkutaival oli edessä, niin me voitaisiin kuvitella, että mitään vihaa käsittelisimme tuollaisessa tilanteessa. Ei ollenkaan. Kyllä Jumala on ihmeellinen. Ja tämä on sellaista aikaa, tämä niin sanottu vihan aika, josta Raamattu puhuu, että se on yli koko maan piirin oleva viha. Toinen maailmansodan aikanakin oli vielä alueita maailmassa, jotka eivät ihmiset ehkä tienneet kaikki sodasta juuri mitä. Ne jäivät koskemattomiksi alueiksi ja tiedotusvälineitä oli vähemmän niillä alueilla ja he elivät omaa elämänsä. Mutta tämä viha, joka on Jumalan viha, lankea myöskin, niin se koskettaa kaikkia yksinäisiä meren saaria, kaikkia, jotka ovat vähänkin sivistyksen kanssa yhteydessä, niin joutuvat kokemaan tätä asiaa. Ja nyt kun tätä ajatellaan, niin ajatellaan tällaista asiaa, että me kuljemme tässä maan päällä omaa elämämme kaarta, kehdosta hautaan, niin kuin sanotaan. Raamattu sanoo tuolla Saarnaajan kirjan 7 ja 18, että taivaasta, joka ylhäällä on. Ja sitten puhuu sananlaskuista,
15.24 tuonelasta, joka alhaalla on. Tällä välillä ihminen kulkee sen oman elämänsä vaelluksen kehdosta hautaan. Mutta ihminen, joka ei ota pelastusta vastaan silloin, kun kasvaa siihen aikaan ja tilanteeseen, että ymmärtää hyvän ja pahan päälle ja on vastuussa teoistaan, niin hän kulkee ylhäältä alaspäin koko ajan. Hänen elämänsä on vajäämättömästi menossa tuonellaan kohti, ellei ole vaikka minkälainen tausta olisi. Vaikka laulaisi kirkkokuorossa, vaikka pitäisi minkälaisia hengellisiä puheita, ne ei auta yhtään tällä elämäntiellä, jos suunta on alaspäin. Ja kaikki kulkevat elämänsä suunnassa ylhäältä alaspäin ilman Jeesusta. Se on kerta kaikkiaan tällä tavalla. Ja nyt mä jonkunlaista läpileikkausta löysin tuosta tästä kulkemisesta. Me, jotka elämämme Jeesukselle annoimme ja saimme uudesti syntyä ylhäältä, tulla Jumalan lapseksi ja pelastetuksi, me kulkemme päinvastaiseen suuntaan kuin se maailma, joka on Jeesusta tullut. Me kuljemme ylöspäin, taivasta kohti. Ja se on sellainen juttu, että kyllä kauan kulkee ylämäkiä, niin kyllä se alkaa väsyttää. Ja taivastielläkin joutuu ponnistelemaan ja kaikkea tällaista. Sen tähden, että me kuljemme, ensiksi on vastavirta tulossa koko ajan meitä vastaan. Maailma kaikkine huveineen ja rientoineen ja houkutuksineen tulee meitä vastaan. Meidän on vain puskettava läpi ja vielä siinä ohikulkijoille sanottava, käännä kulkusi suunta. Paavali sanoi tällä tavalla, että tehkää parannus ja kääntykää. Se piti tällä tiellä kääntyä, muuttaa kulun suunta sitä kohti, mistä taivaasta puhutaan. Ja tällä tiellä on monenlaista kulkijaa ja Raamattu antaa erilaisissa elämäntilanteissa meille ohjeita ja opetuksia ja lohdutusta ja kaikkea mitä tarvitaan. Niille vastaan tulijoille, kadotukseen päiväneville ihmisillekin Jumala on varoituksensa antanut ja me jatkamme tuota tehtävää, kun Jumala sen antaa meille, että varoittaa ihmisiä, kertoa heille taivaasta. Ja Raamattu sanoo ihmiselle, kun hän alkaa elämänsä taivalta kulkea, että muista luojaasi nuoruudessasi ennen kuin pahat päivät tulevat. Se on nyt alkumatka monta kertaa näissä oloissa, missä me olemme elämämme eläneet. Se on sellaista turvallista ja on vanhemmat, jotka huolta pitävät ja yhteiskuntakin tukee aika hyvin meidän valtiossamme lapsia ja kaikkea tällaista. Mutta sitten kun ihminen alkaa pärjätä omillaan ja tekee omia valintojaan ja tekee vääriä valintoja, niin sitten alkaa äänikellossa muuttua kyllä. Jopin kirjan 21.12 sanotaan, että he virittävät laulujaan vaskirummun ja kantelen kaikuessa ja iloitsevat huilun soidessa. He viettävät päivänsä onnessa. Sitten jatkaa, mutta äkisti heidät säikäytetään alas tuon. Miten monta kertaa tämän olemme kokeneet Suomessakin ihan tunnettujen henkilöiden kohdalla. Kun Raamattu varoittaa ihmistä, että älä ole kovin jumalaton, että et kuolisi ennen aikaasi. Se on sellainen rakkauden kutsu ja varoitus, että ottaisi huomioon, mitä on tekemässä ja mihin menemässä. Maailmassa on erilaisia ihmisiä. Kansainvälisesti sekä Suomessa erilukoisesti se koskee tuollaisia taiteilijoita ja esiintyjiä, artisteja ja näitä. Mä olen tässä elämäni varrella tehnyt sellaisen havainnon, että monet ikävä kyllä näistä kuolevat 30-50 sillä välillä äkki kuolema. Sitten heille pidetään kauniit hautajaiset ja puhutaan kaikki ne hyvät asiat, mitä inhimillisesti heistä muistetaan. Mutta ystävä rakas, elleivät he löytäneet Jeesusta oma elämänsä koskaan, niin heillä oli paha äkki kuolema. Se on niin lahjamaton tämä ihmisen elämä kerta kaikkiaan. Ei siinä auta varallisuus, ei suuret suhteet minkäänlaisiin ihmisiin. Raamattu mitä sanoo, niin se toteutuu. On tuollainen kuin Elvis Presley, joka nuorina lauloi baptistikirkossa hengellisiä lauluja ja oli lyhyen aikaa uskossa nuorena.
sitten maailma vei. Ja hän kaatui eräänä päivänä, oliko se alle 50-vuotiaana, reilusti vielä kotinsa lattialle. Siihen päättyi. Hän oli kovin jumalaton. Mä en millään tavalla häntä syytä, vaan tosi asiat kertovat, mitä kaikkea on tullut esille senkin jälkeen, kun hänet on tämä aika jättänyt ja ihmiset ovat tutkineet, mitä hän elämänsä sisälsi. Niistä ei vaan puhuta mitään, mutta se äkki kuolema osoittaa sillä ilman Jumalaa. Se oli paha äkki kuolema. Ja näitä on ollut meidän kansamme keskellä myöskin erilaisilla artisteilla. Ja sen tähden tulisi ottaa huomioon tällainen asia. Sitten täällä kulkee sellaisia ihmisiä, jotka ovat uskonnollisia. Mä en tiedä äiti Teresan tilannetta, mikä se oli loppuvaiheessa. Löysikö hän koskaan henkilökohtaisesti Jeesusta oman elämänsä? Se on minulle arvoitus, mutta ellei hän löytänyt, niin kaikki se koko elämän tehtävä, mikä hänellä oli nuoresta nuijosta lähtien, tehdä vain hyviä ja lahjoittaa ja kaikkea. Se ei merkinnyt yhtään mitään sinä päivänä, kun hän veti viimeisen henkäyksen. Mutta jos hän löysi matkan varrella loppuvaiheessa Jeesuksen, niin hän on taivaassa. Se on näin lahjomaton jokaisen ihmisen kohdalla. On sellaisia ihmisiä todistettavasti, että on molempia tapahtunut. Kyllä uskova Jumalan lapsikin voi kuolla nuorena, ei se siitä ole. Hänelle se ei ole paha äkki kuolema, kun uskossa Herran Jeesuksen siirrytään tästä ajasta kirkkauteen. Ei se ole ollenkaan paha, vaan häneltä jäi paljon elämän tuskaa, mielettömyyttä, kokematta ja näkemättä, kun pääsi nuorellaan jo taivaan kirkkauteen. Arvot ovat niin ihmeelliset ja valtavat, että kannattaa hiukan tarkkailla, mitä ollaan itse kukin tekemässä näissä tilanteissa ja asioissa. Koska Jeesus haluaa pelastaa. Siitä se ei ole kiinni koskaan. Psalmissa 113 ja 78 sanotaan, nostaa tomusta alhaisen, korottaa loasta köyhän ruhtinaisten rinnalle. Ruhtinaisten rinnalle. Valtava asia, ruhtinaisten rinnalle. Puliukkokin ojasta saa nousta kolmeta veren voiman avulla ruhtinaisten joukkoon. Jumalan ruhtinaat. Niin kauan kuin mä olen uskossa ollut, niin mä olen iloinut näistä Jumalan ruhtinaista. Vaikka he eivät ole täydellisiä, mä en ole itse senkään verran täydellinen, mutta saan olla Jumalan kansan joukossa kokemassa kaikkea sitä taivaan rikkautta ja Raamatun todellisuutta, mistä Raamattu niin paljon puhuu. Tähän meidät nostetaan sinä päivänä, kun uskoon tulemme ja Jeesuksen löydämme omaan elämäämme. Sen tähden meidän tulisi ottaa vaari siitä, mitä olemme kuulleet tällaisissa tilanteissa. Tällä elämän tiellä, kun ajatellaan, niin minäkään en pysty laskemaan, ei muista ollenkaan, kun 28-vuotiaana tulin uskoon, niin kuinka moni Jumalan ruhtinas minua puhutteli, kutsui kokoukseen ja kehotti antamaan elämän Jeesukselle, toi hengellistä luettavaa, mutta eihän ne minua kiinnostaneet siihen aikaan. Ihmeellinen Jeesus. Amen. Taivas kerran osoittaa iankaikkisuuden, miten monta ihmistä Jumala oli kehoittanut meidän elämämme tielle tulemaan ja huomauttamaan. Katso, mihin olet menossa. Valvo oma osasi, kun on saatavassa hyvä osa uskossa Herran Jeesukseen. Ja vaikka meidän syntimme olisivat veriruskeat, tarkoittaa, että olisi murran tehnyt tai mitä tahansa. Synnit saadaan anteeksi sinä päivänä, kun uskoon tulee. Kyllä rangaistukset pitää kärsiä uskovaisinkin siitä, mitä on jumalattomana tullut tehtyä. Ei se siitä ole kiinni, mutta ystävä, taivas osuuteen se ei vaikuta. Ylistys Jumalalle. Vapaana voi laulaa vankisellissakin, kun uskossa sinne joutuu. Tietysti sitä sitten ymmärtää paremmin, mitä tuli tehty, minkä takia täällä oli. Tällaisia uskovia vankeja on tänä päivänä Suomen vankiloissa. Aidosti uskoon tulleet, kokeneet uuden elämän, mutta menneitä, kun ei, niille ei mitään mahda.
eikä löydy peruutusta kerta kaikkiaan. Täytyy vain mennä eteenpäin. Ja ihmisille on määrätty, että heidän kerran on kuoltava ja sen jälkeen tulee tuomio. Ja tältä tuomiolta ei yksikään Aadamista alkaen pääse karkuun, ei kerta kaikkiaan. Silloin kun Osama bin Laden haudattiin, tuo terroristijohtaja, ja hänen arkkunsa laivalta pudotettiin valtameren syvyksi. Mulle tuli mieleen se, että Raamattu sanoo tällä tavalla, että merikin antaa omansa. Vaikkei minkäänlaista ole arkun kappaletta jäljellä, ei luuta, ei lihaa, ei mitään jäljellä. Kaikkien on astuttava sille tuomiolle, mistä Raamattu puhuu. Mutta sekin on sellainen asia, että siltä voidaan välttyä elämän ratkaisussa. Kun annetaan elämä Jeesukselle, niin sen jälkeen ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa Kristuksessa ovat. Sillä Jumalan armo on tullut pelastukseksi meille ihmisille kerta kaikkiaan. Ja Jumalan rakkaus on niin valtava, että miten me voisimme ymmärtää ollenkaan sen Jumalan rakkauden, mikä se sitten onkaan. Kun on Jumalan rakkaudesta kysymys, niin täällä sanotaan Johanneksen ensimmäisen kirjan 4. luvussa yksi lyhyt jae, sen 3 viimeistä sanaa. Jumala on rakkaus. Ja kaikki suurella kirjaimella voisimme kirjoittaa. On Jumalasta kysymys ja hänen rakkautensa on oikeudenmukainen, pyyteetön, puhdas rakkaus. Hän aina tarkoittaa ihmiselle hyvää ja Raamattu käyttää sellaistakin kieltä, että kateuteen asti hän halajaa sitä henkeä, mikä meissä on. Hän ei millään sallisi sen joutuvan kadotukseen eikä mihinkään sellaisen tuomioihin, vaan hän haluaa pelastaa ihmisen ja viedä taivaan kirkkauteen. Ja Jumalan rakkaus on oikeastaan se on sellaista myöskin, että me emme ymmärrä ollenkaan. Kyllä me ymmärretään rakkaus sanana, mitä se tarkoittaa. Mutta sitä agapeen rakkautta, mitä se tarkoittaa, siinä meillä kyllä lyö ymmärrys tyhjä. Kun me olemme tässä ajassa inhimillisinä ihmisinä, inhimillistä rakkautta ajatellen, niin siinä on hyvin vähän sitä agapeen rakkautta loppujen lopuksi. Sen takia tulee niin hirveästi avioeroja ja kuinka monessa avioliitto sitten 10 hajoakaan, en tiedä tänä päivänä. Mutta sieltä ei löydy sitä agapeen rakkautta. Jos toiselta löytyy, niin toiselta ei löydy sen verran, että se ottaa sitten eroon. Se on tällaista. Mutta jos molemmilla olisi edes jonkun verran sitä jumalallista rakkautta, niin avioero ei tulisi ollenkaan. Silloin ymmärrettäisiin toisia ja elettäisiin ihan toisella tavalla kuin ilman sitä agapeen rakkautta, joka Jumalalla on. Elämän ratkaisut kaikki olisivat aivan erilaisia, kun me ilman Jumalan rakkautta teemme. Ja kiitos Jumalalle. Jumalan rakkaus vuorotetaan meidän sydämiimme pyhän hengen kautta. Ja hän on luvannut rakkaudessaan ihmistä kohtaan, että pyhä henki on meidän kanssamme joka päivä elämämme loppuun asti. Ei jätä meitä koskaan, koska Jumala haluaa pelastaa meidät, jos me vain suostumme jossain vaiheessa vastaanottamaan pelastuksen. Ja näissä kokouksissa on pyhä henki mukana ja toimii monella tavalla. Joskus ei me tiedä kukaan, mitä pyhä henki teki jonkun ihmisen kohdalla siellä yleisöjoukossa istuessa. Jumala saattaa pyhä henkensä kautta puhua sellaisia asioita ja sillä kielellä, mitä Jumalalla ei ole kielivaikeuksia. Vaikka mistä kansan kulttuurista tulisi ihminen, aina Jumalan pyhä henki puhuu sillä kielellä, mitä tuo ihminen ymmärtää. Ja tietää ne elämän olosuhteet ja tarjoaa sen mukaan. Ja tästä jotakin oli ymmärrystä avautunut Johannekselle, kun hän kirjoittaa ensimmäisen kirjeen 3. luvun alussa tällä tavalla. Katsokaa, minkä kaltaisen rakkauden Isä on meille antanut, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, joita me olemmekin. Sen tähden ei maailma tunne meitä,
sillä se ei tunne häntä. Katsokaa, minkä kaltaisen rakkauden. Se oikeastaan, kun ajattelin tätä inhimillisesti, niin rakkautta nähdä. Se on sisäistä, sisäinen olotila. Se on olotila, joka arvo kutiaan, sitä ei pysty raapimaan ollenkaan. Se on ihana kutina. Nyt täytyy vain todeta, että se tarvitsisi saada lisää. Tällaisen rakkauden Isä on meille antanut. Ja meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi. Nyt tämä kirkon käännös, joka on väännös 92 vuodelta, se sanoo tässä kohdassa, että katsokaa, minkä kaltaista rakkautta Isä on antanut. Teille on annut saatte. Se antaa määrän mitaa rakkautta. En tiedä, mikä se mitta on, paljon vai vähän, mutta antaa rakkautta jonkun verran. Mutta tämä alkuperäinen 3.3.3.8 Raamattu sanoo, minkä kaltaisen rakkauden Isä on antanut. Jumala antaa koko rakkauden pojassansa Jeesuksessa Kristuksessa meille. Miten se sitten pääsee vaikuttamaan ja meitä hyödyttämään meidän elämässämme, se on aivan eri asia. Mutta rakkaus on annettu kokonaan. Kyllä. Joskus saa kuitenkin niin kuin viitettä siitä, kun joku sellainen erikoinen persona, jonka Jumala on saanut nuorena pelastaa, joka on elänyt koko elämänsä Jumala-yhteydessä, palvellen häntä kaikilla tavalla, niin siinä on joskus sellaista tuulta ja sellaista hetkoa, että kateelliksikään. Tuollaisessa asiassa saa olla kateellinen. Jumalakin on kateellinen meidän hengestämme, ettei menettäisi sitä iankaikkisuudessa kerran. Jokaisen ihmisen hän haluaa pelastaa. Rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia, eikä ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisikseen, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Tässä on ihan äkistä ajatellen kielioppivirhe, mutta ei se ole. Se on pyhän innoittamana ihmiset ovat kirjoittaneet ihan oikein kielioppilisesti väärin. Raamattu on niin ihmeellisesti kirjoitettu. Nyt tiedämme tulevamme hänen yksikkömuodossa, kaltaisikseen monikkomuodossa. Eli näin pitäisi olla varmaan. Minä en ole mikään kielitieteilijä, enkä ymmärrä kieliopista niin paljon, mutta jotka ymmärrätte, niin toisinaan se olisi pitänyt kirjoittaa. Mutta kun me tulemme Isän, Pojan ja Pyhän Hengen kaltaisiksi, niin silloin se täytyy olla tämä monikkomuoto nimenomaan. Se tapahtuu silloin, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Kolmiyhteinen Jumala, ihmeellinen Isä taivaassa. Tällaista Jumala on valtava asia kertakaikkiaan palvella elävää Jumalaa. Kun ajatellaan tätä, että me monenlaisten ahdistusten kautta Jumalan valtakuntaan mennään, niin kuin Raamattu meille ilmoittaa, matkan varrella sattuu sitten kaikenlaista. Ja tämä rakkauden Jumala ymmärtää meidän vajavuutemme, tietää sen, minkälaista tekoa me olemme. Ja hän ymmärtää sellaisia meidän omaa tuntomme ja tällainen monta kertaa joutuu niin kuin syyn alaiseksi, alkaa syyttää meitä jostain määrätystä asiasta, vaikka me olisi niin syntiin langenneetkaan. Ja jos on tapahtunut lankemus, niin Raamattu sanoo ihmeellisesti, Johannes 3.20, jos sydämemme syyttää meitä, niin Jumala on suurempi kuin meidän sydämemme ja tietää kaikki. Ja hän armahtaa, hän pelastaa, hän tietää tällaiset tilanteet. Jos Jumala olisi sellainen, että kun kerran virheen teet, niin menee menojesi. Nyt emme kukaan perille selviäisi. Me saamme vain uudelleen tulla. On etuoikeus tulla. Ja mikä minua siunaa on sellainen, kun Raamattu sanoo, meidän uskomme voittaa kaiken, mikä maailmassa on. Usko Herraan Jeesukseen on tällainen. Ja Jeesus on kaikkien ihmisten vapahtaja. Nyt tässä kohdassa monta kertaa menneen aikana ajattelin, että no niin, kun on niitä rikollisia ja alkoholisteja, niin näiden kaikkien vapahtaja. Mutta Raamattu jatkaakin.
varsinkin uskovien vapahtaja. Ensinnäkin meillä on vaatimustaso vähän korkeammalla kuin ihan jumalattomalla ihmisellä, joka ei tunne Jeesusta eikä tiedä pelastuksesta mitään. Me tarvitsemme uskovinaakin vapahdusta. Ja Jumala vapauttaa meidät pyhänkin kautta, auttaa meitä meidän heikkoudessamme kerta kaikkiaan. Ihmeellinen, mitä pitemmälle uskossa vaeltaa ja Raamattua lukee, niin sen ihmeellisemmäksi tuntuu vaan tulevan. Pohjaton lähde, mistä saa juoda elämänvettä lahjaksi. Lahjaksi saimme pelastuksen sinä päivänä, kun uskoon tulimme. Ja lahjaksi saamme lukea uudelleen ja lisää koko ajan näitä rikkauksia, joita pelastumaton ihminen ei voi ymmärtää millään. Koska siihen tarvitaan se, että Pyhä Henki avaa näitä asioita meidän elämässämme. Raamattu on näissä asioissa, kun puhutaan ja luetaan Raamatusta, niin Raamattu on siitä ihmeellinen kirja, että täällä on valtavasti Jeesuksen ja meidän maamatkaajien välistä suhdetta kirjoitettu ja erilaisista elämäntilanteista. Uskova, joka pyrkii kilvoittelemaan ja kulkee elämän taivaltaan elämäntietä ylöspäin, niin hän on tottunut siinä matkan varrella sellaiseen tilanteeseen, että sinä olet yrttitarhojen lähde, elävien vetten kaivo. Korkeavesu morsian sanoo tällä tavalla, kun oli oppinut sulhasensa tuntemaan, ylkänsä tuntemaan. Ja me olemme Kristuksen morsian, vaikka ollaan miehiä, veljiä, niin me olemme Kristuksen morsian ja kaikki. Siinä mielessä ei ole eroa miehellä eikä naisella. Koti ja Herran luokse menossa. Ja hänen rakkaudestaan me pääsimme osalliseksi. Ja sitä juomme koko ajan yrtitarhojen ja elävien vetten kaivosta. Sitten meillä on sellainen tilanne, että me väsyimme kerta kaikkiaan matkan varrella aina joskus. Erilaisissa elämäntilanteissa. Mutta me saamme huudahtaa, ihan niin kuin korkeavesun morsian huudahtaa. Minä nukuin, mutta minun sydämeni valvoi. Se sama henki, joka todistaa meidän henkimme kanssa, että ollaan uskossa Herran Jeesukseen. Se valvoo silläkin hetkellä, kun me nukumme ajallisestikin. Ei ole sellaista mahdollisuutta, kun Raamattu sanoikin, että toinen on yövuoteella nukkumassa ja toinen otetaan, toinen jätetään. Siinä on ainoastaan jako sen, että toinen on uskossa, toinen ei ole uskossa. Mutta kun toiselle puolelle maapalloa menemme, siellä onkin päivä ja ollaan töissä. Jumala on ottanut kaikki nämä erilaiset mahdollisuudet ja ajan hetket huomioon sitä varten, että kun tempaus tapahtuu, niin kaikki pääsevät mukaan. Vaikka me nukkuisimme kuinka sikeässä unessa, vaikka unitabletti olisi vaivuttanut meidät uneen, niin ne on henkeni valvoo. Sitä ei pysty minkäänlainen tällainen vaikuttamaan siihen mitenkään. Ja sen tähden, kun tätä tajuamme ja käsitämme, mistä on kysymys näiden asioiden yhteydessä, niin voimme vain todeta, minun rakkaani on valkoinen ja punainen, 10 000 jalompi. Ei oikeastaan se ole siellä 10 000 jalompi, se on oikeastaan sellainen heitto, kun ei tiedetä mitä sanoisi. Hädissään aivan kun sanoo 10 000 tai sanooko 100 000 jalompi, sillä ei ole mitään merkitystä. Aina Kristus täyttää meidän mittamme, sanotaan minkälaisia mittoja tahansa, niin ihmeellinen hän on. Ja kun tuossa mainitsin aikaisemmin, että kateuteen asti hän kaipaa meidän henkeä, joka hän on meihin puhaltanut. Korkeavesu morsian sanoo myöskin, että minä olen rakkaani oma ja minun on hänen halunsa. Totisesti. Muistan, kun kihloissa oli vaimoni kanssa, niin kyllä se alkutaiva oli sellaista, että töissäkin kun oli, niin odotti päivän päättymistä, että kun oli illaksi sovittu jotakin,
Se oli ihmeellistä, se oli kuitenkin ajallista, se oli vajaavaista silti. Tätähän aikaan kuuluu. Vain vähän siinä oli sitä agaveita. Mutta oli siinä kuitenkin, kun uskossa oltiin. Ja ainahan ihmisen elämässä, Jumalan kuvia kuitenkin ollaan, niin sitä agaverakkauttakin löytyy jonkun verran. Muuten me olisimme, vaipuisimme elämän, eläimen tasolle. Ja siinä me kuitenkaan koskaan kokonaan mene, vaikka joskus näyttää, että joku ihminen on enemmän eläin kuin ihminen. Mutta Jumalan kuvia me kuitenkin olemme, ei sitä mihinkään pääse. Sitten täällä on korkea veisu 8 ja 7 sanottu valtavat sanat, jotka on aivan silmin nähtäen ja korvin kuullen toteutuneet meidän elämämme aikana myöskin. Korkea veisu 8 ja 7. Eivät suuret vedet voi rakkautta sammuttaa. Eivät virrat sitä tulvaansa upottaa. Jos joku tarjoaisi kaikki talonsa tavarat rakkauden nimmäksi, häntä vain halveksuttaisiin. Kun Raamattu puhuu vesistä ja meristä ja tällaisista, niin se on useimmiten kansan joukoista puhutaan silloin. Ja nyt kun tällä tavalla tätä asiaa ajattelemme, niin tämä on toteutunut Kiinassa. Tämä on toteutunut entisessä Neuvostoliitossa, kun oli uskonvainot siellä. Emme tiedä ollenkaan, mitä kaikkea tapahtui noissa valtavissa kansojen merissä, kun meidän sisarmme ja veljemme olivat siellä ahdistuksessa, kidutuskammiossa ja kaikessa. Mutta tämä Raamatun jae toteutui valtavalla tavalla. Eivät nuokaan suuret kansat, kansojen meret, voineet tulvaansa upottaa. Ei. Kun maan päivät olivat päättyneet, kun Stalinin päivät olivat päättyneet, niin uskovat luku alkoi nousta pinnalle kuin ongen koho. Koskaan ei ollut varmaan Kiinassa niin paljon uskovia kuin sen vainon jälkeen oli. Ja niin oli myös Neuvostoliitto avautui. Ja minäkin pääsin sinne jo 80-luvulla evankeliumia viemään, kun se alkoi avautua. Ei mitään mahdollisuutta ollut rakkautta upottaa, ei. Ja vaikka millä tavalla ostettaisiin tätä rakkautta, sitä ei voi kerta kaikkiaan ostaa. Sitä ei voi päättää silloin, kun rakkauden hehku toimii miehen ja vaimon välillä, yljen ja morsiamme välillä, niin kaikki muu on toisarvoista sen rinnalla. On se niin valtava asia. Häntä vain halveksuttaisi. Halveksuttaisiin sen tähden, että tuo ihminen kuvittelee, että jonkun ajallisen, lyhytaikaisen nautinnon tähden luopuisin iankaikkisuusosuudestani Jumalan taivaasta ja yljästä, joka on 10 000 jaloppi, ihmeellinen Jeesus. Kerta kaikkiaan valtavia asioita. Kun me vaellamme tällaisessa valtiossa, kun Suomessakin olemme olleet, uskossa Herraan Jeesukseen enemmän tai vähemmän, niin me kasvamme määrätyissä asioissa ja tämä rakkaus on myöskin eräänlainen asia. Me opimme rakastamaan inhimillisestikin paremmin sitä läheistä ystävää, johon aikaisemmin emme päässeet niin sanotusti lähelle. Kemiat eivät toimineet siinä alkumatkassa. Mutta kun meitä aikamme hiottiin ja elämänkoulussa koulutettiin, Jumala antoi aikaa, niin alkoivat tulla läheisemmäksi meidän suhteet sellaisenkin henkilön kanssa. Tämä on sellaista hengellistä kasvua, jota Jumala meistä odottaa myöskin. Sitten on sellainen tilanne, kun olen lehtien palstoilta sen lukenut ja kerroin televisiohaastattelussa yhdeltä henkilöltä, kuulin, kun hän sanoi tällaisen asian. He olivat sairastuneet syöpään, hyvin kuolemaan vievään syöpään. Haastateltiin tuollaista syöpään sairastavaa henkilöä televisioruudussa ja hän sanoi hyvin katkeroituneena siinä, että se on turhaa puhetta, että kärsimys mitä jalostaa ihmisestä. No eihän se jalostakaan, jos asenne on sellainen. Mutta jos me se kärsimyksen ahjossa
kuolema silmien edessä. Jos me nöyrymme Jumalan edessä, niin ystävät, se jalostaa meitä. Se ei ole meidän psyykkemme tai luonteemme ominaisuuden jalostuminen ensisijaisesti, vaan se on sitä hengellistä kasvua, kun Jeesus pääsi työnsä meissä tekemään. Tästä on valtavasti esimerkkejä olemassa. Mä en tavannut tuota henkilöä, erästä henkilöä, mutta mä luin hänestä. Hän oli nivelreuman runtelema niin pahasti, että hyvin koukussa istui valtavia särkyjä ja särkylääkkeitä ja oli ihmisraunioajalla. Häntä meni haastattelemaan toimittaja ja koki elämänsä yllätykseen, miten iloinen tuo ihminen oli. Kyllä hän itki eräänä päivinä, kun särky oli liian kova. Hän itki ja kaikkea tällaista oli, mutta hän osasi iloitakin ja kaiken keskellä todeta, miten hyvä Jumala on. Tämä hetkisen kestävä ja kevyt ahdistus antaa riemuvoiton meille, kun me menemme läpi tämän lyhyen taistelun. Hän oli sielunsa syvyyksiin asti imennyt tällaisen olotilan omassa ruumissaan. Ja sen tähden siinä oli se, hänet oli jalostettu. Kerta kaikkiaan tuo elämän ahjo oli jalostanut hänet, kun hän antoi itse sille mahdollisuuden. Mutta jos emme anna niin Jumalan kuvana, me kuljemme sitten sen tien, minkä olemme valinneet. Sen tähden meidän tulisi myöskin ajatella näitä asioita, että valintoja esimerkiksi. On äärettömän paljon valintoja ihmisen elämässä, jolloin me valitsemme hyvän tai pahan, joskus tietämättämme. Mutta jos meillä on hyvät suhteet Jumalan kanssa, elämme lähellä Jumalaa, niin Jumala pitää huolen näistä asioista. Kerta kaikkiaan. Hän johdattaa, hän puhuu, hän auttaa. Ja sitten kun on sellainen asia, että elämän oikeastaan tärkeimmät valinnat, mitä elämässä tehdään, niin ne tehdään silloin, kun ei mistään mitään ymmärrä, mutta luulot ovat hirveät itsestä. Kun on koulua jo jonkun verran käyty, on jonkun verran sivistystä niin sanotusti saatu, niin luullaan, että kysyn mitä tahansa, niin minä vastaan. Mutta ystävä, näinä aikoina, vuosina, ensimmäisen 25 vuoden aikana ihminen tekee kauemmaksi elämän loppuun sellaisia valintoja kerta kaikkiaan. Ja miten järkyttävästi monet valitsevat väärin. Minä sanon tämän kokemuksesta, sillä aina tuonne 25 vuoteen minä valitsin jatkuvasti väärin. Ja tulokset olivat sen mukaiset. Mutta kun sen 27-28-vuotiaana aloin valita oikein, ensiksi valitsin Jeesuksen, niin elämä muuttui, se korjaantui kerta kaikkiaan. Sellainen Jumala on niin rakkaudesta ihmeellinen, että vaikka minäkin tuhlasin 25 vuotta elämästäni, niin heti oli portti auki, kun vain käänsin kulkuni suunnan ylämäkeen taivasta kohti, pois maailman riennoista. Ja silloin se tapahtui. Jumala antoi sydämeen uuden virren kaiun. Sen laulun, joka laulaa ylistystä Jumalalle. Ja vaikka ei ole lauluääntä, niin kuin minulla ei ole, niin uskovaa tai jälkeen minä laulan, kun mä ajan yksin autoa meillä matkoilla, niin mä laulan autossa yksin, etten häiritse ketään. Mutta minun sydämeni laulaa ja iloitsee siitä, mitä Jeesus on antanut, mitä hän on tehnyt. Ja kun tämän saamme kokea omassa elämässäni, niin ei ole ihme, jos runoilija on laulunut tuollaisenkin laulun tuohon Heinisen kirjaan, rakkaus ihmeellinen, siinä aihe on. Kyllä totisesti. Se on pohjaton lähde, tämä Jumalan rakkauden lähde, kun se pääsee avautumaan ihmisen elämässä ja sitten uskon elämässä myöskin ja vaikuttamaan pääsee käytännön elämässä. Jo lapset laulavat tästä rakkaudesta ihan ihmeellisesti. Kun mä ensimmäisiä kertoja kuuntelin näin, miten lapset ovat pyhäkoulussa, mitä leikkejä siellä leikkivät, niin
lapset lauloivat, Jeesuksen rakkaus on niin ihmeinen. Ja pienet, alle kouluikäiset yhtivät tämän laulun, silmät loistaen. Se on sitä ihmeellistä Jumalan kuvana olemista, kun katselee pienen, alle kouluikäisen lapsen silmiin. Siinä on jotakin sellaista viattomuutta, joka on Jumalan kuvasta lähtöisin. Miltä aikuisilta se on sammunut lähes kokonaan tuo Jumalan kuvan hohde silmistämme ja olemuksestamme, mutta jos Jumala pääsee työnsä meissä tekemään, niin vielä se elpyy meissäkin, kiitos Jumalalle vanhoissakin. Voi silmät alkaa loistaa kaikesta tästä. Ja saamme lasten laulaa. Jumalan rakkaus on niin ihmeinen. Se on niin leveä, ei voi kiertää. Se on niin korkea, ei voi ylittää. Ei sitä alasta ei pyrittää. Ei voi alaltakaan kaivaa. Joka suuntaan Jumalan rakkaus on niin ihmeinen. Ja viimeinen alue, tuollainen alue, kun Jumalan rakkaudesta on kysymys. Meidän maassamme on sellaisia tilanteita, että on, ihmisiä on tullut uskoon vankilassa ja kaikista tällaisista. Ja vangit ja vartijat vankilassa samassa sellissä, kun molemmat ovat Jeesuksen löytäneet, he laulavat uutta virttä Jumalalle hengen uudessa olotilassa. Ei mitään merkitystä, että mä olen vartija ja toinen on vanki. Molemmat ovat vapaita Jeesuksessa, Kristuksessa, eläen uutta elämäänsä. Ja niin on myöskin niin sanottujen alkuasukkaiden kohdalla. Tuolla torstai-iltana kerroikin siitä Afrikan matkasta, jossa tapasin sellaisen tumman naisen, joka oli löytänyt Jeesuksen. Tuli sinne teltalle. Kävelin tälleen kumarassa kepin kanssa lyhyin askelin. Hän oli tullut 15 kilometrin takaa läpi viidakon. Ties kuinka kauan teki matkaa. Yöpyi siellä viidakossa taivas alla ja jatkaen matkaa. Ne päivät, mitkä ne teltta kesti siellä. Ja hän iloitsemalla pääsi seurakunnan keskelle. Hän pääsi Jumalan kansan joukkoon muutamaksi hetkeksi. Sitten nuo lähetysaarnaajat, jotka tunsivat tämän naisen, niin veivät neliveton jeepillä hänet kotiin. Hän tarvitsi takaisin tai kävellä. Lähetystyö on ihmeellinen. Ja he rakastavat näitä ihmisiä ja palvelevat siellä. Niin tällaiset alkuasukkaatkin, kun he löytävät. Mä luin nuorena jo sellaisen kirjan. Isälläni ja äidillä oli sellainen kirja lähetystyöstä Etelä-Amerikasta. Jotkut intiaanit olivat siellä ja lähetti pariskunta meni sinne viemään sanomaa Jeesuksesta. He eivät kauan kerinneet olla siinä maassa, kun heidät tapettiin sinne. Mutta aika kului, vuosikymmenetkin täysivät viereen siinä. Sitten näiden tapettujen lapset menivät siihen samaan Indian kylään, saman kansan keskellä. Vielen samaa sanomaa, joka lannotettiin isän ja äidin verellä. Ja ystävät, he saivat niittää sen, mitä evankeliumi tekee, silloin kun se pääsee vaikuttamaan. Ja niin tuo Indian kansa tuli uskoon. Ja he laulavat uutta virttä siellä niissä olosuhteissa, vaikka he olivat vieläkin alkukantaisina siellä, niin Kolkataveren voima muutti heidätkin uusiksi luomuksiksi. Kiitos Jumalalle. Ja tästä samasta rakkaudesta hekin laulavat. Tänä päivänä nyt se joukko on kasvanut siellä, eikä siellä enää tapeta, vaikka menee uusia lähetyssaarnaajia sinne. Tällainen on Jumalan ihmeellinen rakkaus. On sellainen henkilö, jonka mä ensimmäisen kerran opin tuntemaan, kun hän oli jo 99 vuotta täyttä. Tuntuisi, että siinä vaiheessa elämä on ohi, mutta hän jätti minulle sellaisen esimerkin, että mä en ole pystynyt evankelistana yhtenäkään päivänä täyttämään sitä mittaa, minkä hän teki yhdessä järjestetyssä ulkoilmakokouksessa 99-vuotiaana. Meillä siellä Jämsässä oli
monia vuosia sellainen, se oli täysin ekumeeninen, vähän sanoisinko lainausmerkeissä pimeä evankeliumistilaisuus. Siinä oli kaikenlaiset porukat mukana ja julistuskin oli vähän sen tapaista. Nyt se on lopetettu, eikä siellä enää niitä pidetä. Mutta tuossa tilaisuudessa mä näin tuossa ilmoituksesta, että tämä mies tulee pitää viimeisen puheen siinä taivasta tulleen tapahtumasta. Mä ystävät, yhden kerran ainakin näin ja koin, miten taivaasta tuuli sillä hetkellä. Mä en ollut nähnyt koskaan tuota miestä, mutta mä olin lukenut hänestä joskus lehdistä, lähinnä erilaisista hengellisistä lehdistä, miten Jumala käytti tuota miestä ja minkälainen persoona hän oli. Sen tähden mä jäin kuuntelemaan ja halusin nähdä tuon persoonan. Kun ajatellaan tällaista asiaa, niin luulisi, että sieltä tulee joku sellainen lavaleijona, niin kuin Amerikasta tulee ihan täysiä, mitä sitten ovatkaan. Minkälainen mies sieltä tuli? Sieltä tuli sellainen mies, että hän oli nuoruuden, hän oli kirkon piirin, hän oli kirkkoherra. Se minua kiinnostikin, että minkälainen mies, kun hänen maineensa oli tullut jo ennemmin sinne paikkakunnalle, ennen kuin tuo tilaisuus oli. Mä halusin nähdä, minkälainen kirkkoherra on luterilaisessa kirkossa. Mutta se salaisuus oli siinä, että hän oli uskoon tultoaan tehnyt elämänsä työn Kiinassa, lähetystyössä. Hän oli siellä ollut eläkeikään asti, tai oli hän jossain vaiheessa ollut Suomessakin työssä, koska hän oli kirkkoherran arvonsa. Sitä ei anneta ihan kaikille pastoreille kirkkopiirissä. Mutta joka tapauksessa hän oli sitten sellainen, että kun hänen vuoronsa tuli astua sinne lavalle, siellä oli tätä korkeaa lavaa suurin piirtein, puistoon pystytetty katolinen lava, kova ensik ja kaikki, niin mä seurasin, tuolta se nyt tulee. Ehkä 1,5 metriä, 150-160 senttiä pitkä mies. Ja 99 vuotta ikää, laiha, kuiva mies, täysin kaljupää. Mä ajattelin, että maine oli kiirinyt jo samalla tavalla kuin Jeesuksesta sanotaan evankeliumissa, että kansaa tuli erämaahan sen tähden, että maine oli kiirinyt. Nyt tuon Päivö, niin erikoinen, Päivö Parviainen oli hänen nimensä. Hänen maineensa oli kiirinyt ja mäkin odotin jännityksellä, kun hän tuli sieltä autolta lavaa kohti, niin hänellä oli 2 saattajaa. Molemmilla puolilla kulki mies saattaen häntä. Hän korjuvin askelin käveli sinne lavalle ja meni ne raputkin vielä ylös, kun toiset tukivat. Hän istuu siihen lavalla olevalle tuolille ja alkaa siinä istuviltaan sitten puhua. Mutta vielä kerron sen, mitä tapahtui ennen kuin hän istui siinä tuolilla. Mä seurasin sitä yleisöä, liikennettä kadulla ja kaikkea mahdollista, ennen kuin tuo mies tuli. Se oli puisto sellainen, että siinä oli ollut ravintola, ulkoilman ravintola, jossa juovat joivat olutta. Sinänsä erittäin hyvä paikka pitää hengellistä kokousta. Ja sitten siinä oli kadun kulman ympäri kulki jalkakäytävä tällä tavalla. Ja täällä oli se juottola. Ja täällä tuli se Jumalan mies. Kun hän alkoi sieltä, ilmoitettiin, että tulee puhumaan, niin jalkakäytävälle ihmiset lakkasivat katsomaan, rupesivat, missä se mies on. Mä katsoin sinne olut ravintolaan, avoravintolaan. Juominen lakkasi siellä. Maine oli kiirinyt etukäteen. Kaikki katsoivat tuota miestä, joka tuli sinne lavalle. Ja hän piti valtavan puheen. Hän piti sellaisen puheen, että se oikeastaan taisi mennä minulta yli ymmärryksen, kun se oli kuitenkin raamatullinen, selvä, raitis puhe, minkä hän puhui. Ja jostain syystä mä en muista siitä puheesta muuta kuin sen, kun hän sanoi tällä tavalla. Ilman Jeesusta me menemme kaikki helvettiin.
se oli sellainen kuin pisti hänen puheensa päälle, joka jäi lähtemättömästi minulle mieleen. Ja se, että miten voimakkaasti hänet oli kasvatettu, hänet oli hiottu. Inhimillisyys oli kadonnut lähes. Hän eli Jumala yhteydessä ja sanoma oli sen mukainen. Ja tämä ekumeninen porukkakin oli mielenkiinnolla hommannut, että kuka oli saanut tämän miehen tulemaan siihen tilaisuuteen. Mutta joka tapauksessa oli tilaisuus, jota en koskaan unohda. Nyt hän on jo taivaan kodissa. Hän eli ehkä pari-kolme vuotta sen jälkeen ja puoli sitten meni Herransa luokse. Mutta kiitän Jumalaa, että sain tällaisen Jumalan ruhtinaan nähtämään multien päällä. Sitä kohtihan meidän olisi kilvoiteltava, jotka olemme nuorempia, elossa vielä tässä ajassa. Lähteä seuraamaan Jeesusta opissa ja elämässä, tinkimättä mistään. Kerta kaikkiaan, näin sanoo Raamattu, ja minä kuljen tämän tien. Kun tulen uskoon, niin minä menen kasteelle, liityn seurakuntaan, uskovien yhteyteen. Olen leivän murtamisessa ja rukouksessa Herran kansan kanssa. Se on Jumalan tahto. Ja kun useimmat tekevät tällaista, niin sitten on sellainen tilanne, että Jumala sieltä joukosta aina jotakin pääsee käyttämään voimakkaammin ja voimakkaammin. Jotta elo tulee korjattua. Ja mikä merkillistä, niin se, että me voitamme sieluja Jeesukselle. Se jouduttaa sen päivän tuloa, kun pasuna soi ja me lähdemme. Näin on Raamattu ilmoittaa tämän asian ja on olemassa määrätty luku, joka täyttyy uskoon tulleista ihmisistä. Israelin kanssa ulkopuolelta kaikki ihmiset ovat tervetulleita, kuuluvat siihen pakanen joukkoon. Ja kun tämä luku täyttyy, niin sitten Jeesus tulee. Amen. Jouduttakaamme hänen tulemustaan. Täytetään tämä sali. Nähdään, haetaan vaikka autolla kauempaa ihmisiä, jos hän vain tulevat sillä tavalla. Ja ne, jotka eivät pääse muuten tulemaan, niin autetaan. Työ on äärettömän arvokas. Sillä sen jälkeen, kun tämä aikakausi on päättynyt, armotalousaika, seurakunnan aika on päättynyt. Sen jälkeen alkaa se toinen vihan aika. Silloin alkaa se aika, että koska ei kelvannut rakkaudella annettu sana pitkämielisyydestä, Jumala ei viivytä tulemuksensa päivää, vaan hän on pitkämielinen ja hän antaa armoa ja rakkautta, kutsuu ihmistä pelastukseen. Tällaiset asiat oli sydämelläni ja halusin sen teidän kanssanne jakaa. Nyt kun me käymme tähän loppurukoukseen, niin muistetaan ystävät, että se Jeesus, josta olemme puhuneet, se Jeesus, josta tämä kirja kertoo, hän on täällä Pyhän Henkensä kautta. Kiitos Jumalalle. Kaikki on mahdollista sen tähden. Kuka meistä saa kosketuksen Jumalalta tänä päivänä sillä tavalla, että Jumalan voima pääsee koskettamaan sielua, henkeä tai ruumista, niin että se apu, mitä me tarvitsemme, se tapahtuu juuri meidän elämässämme. Jumala odottaa tätä. Hän haluaa auttaa väkevästi ja voimallisesti. Aamen. Jeesus, Jeesus, Jeesus. Jeesus, Jeesus, Jeesus. Herra, me haluamme aivan odottaa ja pyydämme ja sitä, että Herra, sä itse suoritat palvelutehtävää. Sitä tehtävää, mitä meille ei ole ihmisenä lupa tehdä. Me olemme kutsun antaneet, me olemme evankeliumia julistaneet. Sydämen suli kätten töitä, lauluin Jumala. Kiitos siitä, että käyskentelet tässä tilanteessa kansasi keskellä. Jeesus, mä siunaan oikealle ja vasemmalle. Jeesus, kiitos, että sinä olet kehoittanut, siunatkaa, että siunauksen perisitte. Meidän käsillämme on niin pieni merkitys. On se merkitys vain toteella, kun sinä olet käskenyt näin tehdä.
mutta me ymmärrämme syvällisesti sen. Kaikki todellinen tapahtuu silloin, kun sinä lasket hellät haavoitetut kätesi meidän savimajojemme ylle. Silloin, Isä, sairaudet pakenevat. Silloin kahleet katkeavat. Oo, Jumala rakas, kiitos, kiitos, että saa tulla uudeksi luomukseksi. Ei ole sellaista kahvetta, etteikö Jeesuksen veri katkaisisi. Oo, Jeesus rakas, synnin sairaan ja kuoleman voittaja olet sinä. Jeesus, Golgatan keskimmäisellä ristillä. Jeesus, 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 Jeesus. Täältä katsoen vasemmalla puolella. Jumala henki liikkuu tuossa. Kuinka kauan sinä istut arvioimassa korokkeella, parvekkeella ja mietit kustannuksia ja lasket? Eikö sinulle riitä se, että sinä olet kuullut monasti sen todistuksen, joka minun omieni sydämestä kumpuaa? Katso, ei sinulle tule Jeesus ilmestymään eikä ilmoittamaan itse, koska hän on sinun mielestäsi liiankin kaukana ja liiankin etäällä tavoitettavaksi. Ja kuitenkin hän on aina lähellä. Hän on sanassaan tänäkin päivänä Pyhän Hengen kautta tullut sinua hyvin lähelle. Sen tähden älä enää epäröi, äläkä mietiskele, vaan ota askel rohkeasti ja astu sisälle koko sydämestäsi siihen pelastukseen, jota sinulle runsain määrin tarjotaan. Tänä päivänä ja tällä hetkellä sanoo sinun Jumalasi ja Herrasi.